Tilduski. Tilaa, tykkää ja kommentoi videosta. Huomenta päivää, tänään tulee My Day. Kello on jotain 6:30, että ei oo hirveänä vielä, niin mä yritän saada vielä tässä unen päästä kiinni. Mä saan unen päästä kiinni ja kello on nyt 7, mutta mä katson varmaan jotain YouTube-videoja tälleensä. Nähdään kohta. Kello on nyt tosiaan 8:30 ja mä ajattelen mennä nyt aamupalalle, koska mulla on vähän nälkä. Niin lähdetään katsoa, että mitä meillä on tuolla. Mä ajattelin nyt tehdä semmoista ruisjuustoleipää mikrossa, että nyt tulee semmoinen tutoriaali, miten mä teen sen jääntää. Leipään olisi pitänyt pistää margariini ennen kun pistettiin juustot ja mikroon. Ja sitten tässä leivässä olisi pitänyt olla 3 juuston palaa, koska muuten tätä on liian vähän, mutta no, tuli tämmönen hieno kuvio tuohon keskelle. Että kiva. Sitten mulla on vielä mehulasi. Tai muki. Sitten vaan syömään ja mä tykkään myös aina aamuisin viikonloppuina. Niin tulla tänne omaan huoneeseen syömään näitä ruokaa ja katsomaan jotakin YouTube-videota. Että tämmöstä. Mä nyt alan katsoa jotakin YouTube-videoa ja alan syömään näitä ja juomaan tätä, mutta joo. Kello on nyt tosiaan 9 ja pistän nyt kunnon vaatteet päälle, että vaihan yöpuvun päältä ja tällainsa. Ennen kuin mä pistän kunnon vaatteet päälle, tässä päivävaatteet päälle, niin mä petaan nopeasti pelin. Okei, nyt mulla on vaatteet päällä ja lähdetään hammaspesulle harjaamaan mun hiukset. Okei, tosiaan nyt mä lähden tonne Alinalle, Alkulle, että käykää tilaamassa myöskin Alkku YouTubesta. Siellä on yksi mun toinenkin kaveri. Ja me mennään tosiaan joukkueen kanssa tänään keilaamaan. Okei, Alina haluaa maistaa Okei, Alina ei oikeesti mä oon enää kutitto. Alina haluaa mainostaa sen YouTube-kanavaa, joten moi, mä oon Alkku. Milla just meikkaa mua, mutta käykää tilaa Alkku. Nice. Sillä aikaa kun on jotakin meikkaa tuolla, niin mä löysin tämmösen ukkelin ja miekan, niin mä voisin leikkiä näillä. Täällä näin on miekka. Mä haluun sen. Mä pistän mun päähän. Tuolla joulukuusi pitää. Mä hakkasin. Meillä on joku vesileikki tuolla menossa. Vesileikistä puheen ollen. Käykää katsomassa toki mun yksi semmonen video, että vessaleikkejä. Se on hauska. Hauska video.
Siinä on vähän vesileikkiä. Kato, siinä on sellainen kummu. Kato, kunnon. No niin, nyt lähtee. Ilme be like. Katsotaan mitä Alinan pettitarvikkeessa on. Mä tein ne ripsarit. Mä oon voittanut. Christmas time. Pistetään korvaan tämmönen juttu. Ja otetaan tää joulukuusi tähän viereen. Kesä. Ei tää kesä kyllä. Kesällä joulu. Mä teen nyt tänne pienen talon. Mä yritän saada täällä lautasta, se uppoutuu jonnekin tonne. Mä saan sen tässä. Näin. Tässä on nyt näiden talo. Täällä on vauva ja tää voisi olla Pekka. Tää Pekka menee syömään nyt vaikka kananmunia ja kinkkua. Sitten se voisi juua tätä piimää. Oho, vitsi. Eihän sattunut Pekka. Miekka, tuu mukaan! Mennään, let's go, syöt! Tätä joulukuusta syödä. Syö. Joo, tää vääntyy. Nyt kyllä löytyi iso kirja. Oho, mä alan lukemaan tätä. Kunnon akuankka. Toi on hieno. Pakko mentää. Tässä on Alinan leikki. Milla, tuleeko siihen enää? Ei, se on nyt valmis. Me ei ole tehty noin mitään. Me ollaan vaan juteltu kaikista randomeista. Joo, me ollaan vaan juteltu, että ei ole ollut mitään kiinnostavaa, mutta joo. Kokeilla oikeesti. Siis Tille teki täällä silleen, että se pisti seerumia tähän juttuun, Beauty Blenderiin, ja nyt tästä tuli tänne ihanan tuntuinen. Niin, kannattaa kokeilla. Mä pistin tämmöstä. Testis tänään. Ei luokkaan aina silleen. Testis tänään. Nice. Mutta joo. Okei, me nytten mennään. Käydään saattaa Millaa, kun Milla tulee hakemaan. Joo. Asuntovaunuun. Milla lähti tosiaan justiinsa ja mä ja Alina tehdään jotakin. Varmaan jutellaan sitä randomista. Niin. Sitä karkista. Karkista. Mistä tuolta? No joo. Okei, me ollaan nyt täällä yläkerrassa ja Milluski tuli tänne ja... Ei kun asuntovaunussa, anteeksi tarkoitin. Ja me täällä nyt vaan jutellaan ja... Joo, niin. Solmakoinen puolukset täällä. Niin. Se on raippa. Raippa. Ei se on mun, se on Allu. Mikä? Joo, noin... Niin. Me varmaan... Oli ihan rikko paikka. Anteeksi. Niin, me varmaan nähdään seuraavaksi... Hikistä ja korvasta. Hiljaa. Joulukuusta kaljaa. Niin, että me nähdään varmaan siellä keilahallissa sitten seuraavaksi. Tai jossakin autossa tai jossakin vastaavassa, että näin. Moikka! Okei, tossa ei kuulu paljon yhtään mitään, mutta me oltiin Kapan vastaan Ajax-pelissä, niin joo. Me tultiin justiinsa sieltä... Kapan pelistä. Joo, Kapan vastaan, oliko se Ajax? Joo. Joo, Kapan vastaan Ajax-pelistä. Me ollaan nyt hakemassa Hesestä ruokaa ja... Mä sain dödöä. Joo.
Alina syö dödyä. Mä voin Ei oikein, se on karkkidödyä. Joo, tämmöstä karkkidödyä. Mutta joo. Kotona tulee vielä jotakin videota. Mä voin tehdä myöskin tästä maisteluvideon. Vaikka mä oon maistanutkin tätä jo, mutta joo. Mutta mä voin tehdä maisteluvideon näistä, koska näitä mä en oo vielä maistanut. Mutta joo. Sitten kun ollaan kotona, niin tähän maideihin tulee myöskin maisteluvideota. Mutta joo. Ei mun muuta ollut kuin nähdään kotona. Mä syön nyt tässä heseä ja piti antaa pikkuveljeille puolet. Ja nyt mä syön mun hampparin. Sori kun sieltä keilauksesta ei tullut paljon hirveänä videoita, mutta joo. Mutta mä nyt maistan juttua, mitä mä tossa sanoin, mitä mä maistan. Ei mitään, miksi mulla on vähän märät hiukset, koska siellä satoo vettä, niin joo. Elikkä näitä. Mä oon puhelin tosiaan laturimessa, niin mä oon pystynyt pitämään silleen hyvin, mutta tuli 3. No, 1. Okei. Tää oli ihan hyvä, mut en oo varma, että ostanko uusiksi. Mut kyllä mä näitä on syödä. Mutta oli tää sen verran hyvä, että jos teillä on joku semmonen makahimo, niin ostakaa vaan näitä, mutta noi ei ollut mun parhaita, mutta oli ne ihan hyviä. Kuitenkin, että joo. Mä nyt varmaan katsoin jotakin YouTube-videoita ja syön karkkia. Niin nähdään vaikka sitten kohta. Mä varmaan kuvailen vielä jotakin. Mutta joo. Mä oon katsonut puhelinta koko ajan vaan kello on 9:30 ja mulla on vähän tylsää. Niin mä voisin tehdä jonkun pienimuotoisen haasteen. Esimerkiksi katsotaan kuinka monta kertaa mä saan syödä mustan kissan paksut posket. Okei. Mustan kissan paksut posket, mustan kissan paksut. Elskettu, uusi yritys. Mustan kissan paksut posket, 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 mustan kissan paksut posket. Okei, siihen se meni. Ja sitten mä voisin katsoa kuinka monta kertaa mä osaan tätä tuommoista ääntä. Hyvä. Toi oli taulu ja siinä oli pienempi pitkä taulu. Joten toi joo, en laskenut kuinka monta siinä oli. Sitten voitaisiin katsoa kuinka monta kertaa mä saan silleen sen niinku pissää Onko meni jo sekaisin. Sitten me voitais on kauhean iso musta meilassa. Miksiköhän se on tullut? No joo, kuitenkin. Sitten me voitais. Hyvä ääni. Voitais sitten keksin mitä mä voisin tehdä, mutta mä en kuvannut sieltä keilauksesta paljon mitään. Mulla oli vaan pari semmoista
alun semmoista keilapallon heittoa, että joo. Ja katsotaan, jos mä löydän jotakin muitakin kuvia sieltä. Ehkä voisi löytyä. Tai sitten ei. Mutta joo. Saattaa olla tuolla Snapissa jo tippuja. Mä en ole katsellut vielä sieltä kelkasta. Mutta joo. Ja muuta kuin kohta. Okei, kello on 17 yli. Tai 20 yli. Miten vaan sen ottaa. 11. Mä alan syömään nyt iltapalaa ja tällaista. Tää on hammaspesulla. Luultavasti alan ehkä nukkumaan, koska en oo sun lähiaikana hirveänä unta, kun on koulu aamuisin pitänyt herätä ja kaikkea tämmöistä, mutta joo, niin että vois kokeilla vähän näin aikaisemmin alkaa nukkumaan. Joskus 12 vai vaikka onkin viikonloppu. Joo. Syömäpä iltapalan ja näin eteenpäin. Ja tässä kohtaa mä katson YouTube-videota ja syön iltapalaa, niin joo. Kello on 12 ja mä ajattelin alkaa nyt nukkumaan, niin kiitos kun katsoit tänne asti videon ja ilman muuta kuin moikka! Tilatkaa videosta.